Tervetuloa tämänkertaisen videon matkaan. Tässä videossa on tarkoitus kahtoa tuon jo valmistuneen 4 kuukauden remontin erilaisia vaiheita, niin kuin lupasin tehdä sen remonttivideon teille, joten katsotaan, että mitenkä meikäläisen keittiöremontti on oikein mennyt. Ja tosissaan 4 kuukautta aikaa meni, eli pitkä aika elää ja olla remontin keskellä ja kaikenlaisia tapahtumia siinä, sekä hyviä että myöskin aina niitä huonoja remontin aikana tapahtui, joten aletaan kahtomaan näitä kuuluisia valokuvia. Eli jos lähettää ihan ensimmäisestä hommasta, niin keittiöremontti 2017-2018. Hengityssuoja oli kovalla käytöllä tuossa purkuvaiheessa. Silloin tosissaan tuo vanha lattia, niin se piti porata ja piikata ja paukuttaa auki. Ja siinä oli hommaa vanhoja laattoja heitellä poikkeen ja viemäreitä aukasta. Ja sitten myös soraa piti tilata muutama kuutio pihalle, sillä kellarin täyttäminen oli vanhan perunakellarin täyttäminen ja sehän sitten onnistui myöskin. Hiki oli varmaan kaikista valloillaan silloin siinä hommassa ja siinä oli päiväurakka noin 3 kuutiota kottikärryllä ajaa sinne soraan ja sitten pikamassalla betonia siihen ympärille ja sinne syntyi sitten valu, mikä näkyy tässä näin ikäästi. Se oli ihan hyvä. Vähän tuli rautoja sekkaan. Viemäriasennuksiin päästiin sitten sen jälkeen. Aloin suunnittelemaan viemäriverkostoa meikäläisen keittiön lattiassa. Ja siinä oli vähän ongelmia alkuun noiden korkojen kanssa ja kaatojen kanssa ja niiden kulmien kanssa, että ei ole liian jyrkkä se vedenjuoksu. Kekkonenkin siellä seinältä löytyi, mikäs muukaan kuin perinteinen kekkonen. Ja pikamassaa lisää taas sitten muutama pussi, se ei riittänyt alkuun, mutta kuitenkin ja viemäritarvikkeita K-raudasta kävin ostamassa. Ja siinä taas harjoiteltiin viemärin laittamista ja sitten se alkoikin onnistumaan yllättäen. Kaato oli ihan riittävä, niin kuin passilla kahtelin ja tuommoisilla kiiloilla laitoin sitä viemäriä kondikseen, kun sain uusia tarvikkeita siihen laitettua. Siinä näkyy pesukoneen liitäntää ja toisen pesukoneen poistoputkea. Ja sit alkoi lattian eristäminen, Finfoomia. Vielä kympillä sai paketillisen. Se on hoitu oikeastaan, voi sanoa, että vuorokaudessa. Ei siinä mennyt kuin muutama tunti, kun se oli eristetty ja sen jälkeen alkoikin sitten saumavaahtojen laittaminen. Siinä oli viemärin päällä paino, että tuo putki ei nouse vaahon voimakkuudesta ja sitten tuli reunakaistaa tuonne, ettei betonimassa särje hirsiä ja sähköputkia tuli laitettua ja sitten viimeisenä leikkasin nuo liiat uretaanit poikki ja siihen tuli vielä tupla reunakaista tuonne, ettei vaan pääse betoni syövyttämään valuverkkoa, lattialämmityskaapelia, PTC-vastuksen asentaminen. Sähköjohot oli tuolloin jo tuolla lattian alla sähköputkessa ja tuossa näkyy tuon kaapelin asentamista. Laaseri hommat alkoi sitten, eli betonivalu. Meikäläisen ensimmäinen betonivalu, korkokeppi ja onneksi sain tuon laaserin lainan, kiitoksia siitä. Siinä näkyy ensimmäinen massa, mitä meikäläinen on sotkenut ja ensimmäinen lattiavalu meikäläisen kohdalla vuonna 2018. Ja näin. Sieltä penkat edistyy hikisen päivän jälkeen. Lattia näytti tuolta. Massa loppu kesken, mutta seuraavana päivänä riensin kauppaan ja siinä näkyy näköjään hiki oleva otsalla tuossakin. Sitten primeria, tartuntapinnotetta hieman päälle ja plaanoa 20 kiloa. Muistaakseni tuohon lattiaan meni ja plaanot on laitettu lattialle, siinä piti muutama tunti, oliko noin 5 tuntia, meni sitten suunnille, että ei voinut kävellä, se tasotti tuon pinnan. Laatta ostoksilla sen myötä, uusia laattoja ja vähän niiden sommittelua, että mitenkä se tuohon lattiaan istuu se laattajako, minkälainen se on. Me lähdettiin tästä uunista, eli
Eli uunin kulmasta lähdin tekemään sitä kahteen eri suuntaan, tai oikeastaan kolme eri suuntaan. Taas primeri ja plaanon päälle, ja sitten aloin tussilla vetämään viivoja. Että katoin, että lattia on suorassa ja laattajako oli näin ollen valmis. Tuossa näkyy vielä tarkemmin. Sitten ensimmäinen laattalaasti. Siitä se lähti. Saumanarua en loppupeleissä käyttänyt, että periaatteessa näin niin kuin laatottajalle aika turha väline sinänsä tuommoiselle pienelle työlle. Mutta kuitenkin niin se oli siinä alussa seuranain. Siinä näkyy valmis, lähestulkoon valmis laattalattia. Reunapalat puuttu, mutta kun laattaleikkuri tuli niin kuin kuvassa näkyy, niin sitten alkoi reunoihinkin tulemaan jo palikot. Ja viimeisenä uunin kylkkeen sitten nuo seinälaatat. Näin se on valmis. Sitten saumaushommat ja siivousta siinä sopivasti, niin lattia näyttää tältä. Eli ensimmäiseksi lattiaksi niin voin sanoa, että olen tyytyväinen, mitä itse olen tehnyt. Siinä oli tosiaan pohjahommia muurilla ja maalausta. Katon uudelleen maalaus oli yhtenä päivänä kolmeen kertaan. Keittiö on alustava suunnitelma, minkälainen keittiö mille seinälle. Astianpesukoneen poistoputki, sen asentaminen paikalleen. Meidän talon kissa näkyy siellä. Ja smyykilautojen rakentaminen, paneelin sahausta ja polttamista. Tuossa on tuommoista yleistä kaauksen kuvaa. Uusia valoja asentaminen, tai uusien, vanhojen, ja ne käytössä. Lankapuhelimen asennus kaapeleineen, joka ei vielä ole käytössä, mutta kuitenkin niin siinä tulikin jo keittiöstä sitten pohjakuva tähän mennessä, että minkälainen olisi se. Sitten on vähän miukulle hammaslääkärin poralla jyrsimistä. Siitä tuli tuon näköinen miukun laatikko, ruokalaatikko. Kissa tyytyväisenä poseeraa siinä. Sitten on vanhan keittiön purkaminen. Se oli taas pölystä ja sotkusta erittäin mukavaa hommaa. Ja siinä vähän putkimiehelle putkia valmiiksi sähköjohtojen vetoa. Vesipoileri asennus seinään. Sitä joutui muutaman kertaa vielä kuvan jälkeen muuttamaan. Ja uuden keittiön asentaminen. Keittiö saapui sopivasti toimituksessa, niin roskakorien ja kaapistojen ja ovien paikalleen laitto. Sitten tuli viimeiset smyykit sen jälkeen tuossa. Niin keittiön tuon tasojen nurkkaan kautta ikkunoiden pieliin, ja siinä näkyy pesukoneen päälle on liimattu tuo kelomänty taso. Siinä on myös myykiä. Ja listahommia, viimeisiä listatöitä. Tuo reikä oli turha, mikä kuvassa näkyy, ja siinä näkyy tuo keittonurkkaus. Siinä on uunia ja yläkaappia ja muuta. Ja listahommia, sitten nurkkalistahommia, eli noita kattolistojen asennuksia ja vielä kuva ennen putkimiestä ja nyt on sitten maustenurkkaus jo käytössä. Sitten vähän välillä lapinkultaa työn lomassa, niin hyvä tulee. Sitten on putkimies saapunut paikalle. Sehän kävi ja työskenteli noin 6 tuntia Masalassa. Työkalua oli ja kaikenlaista tarviketta ja siinä näkyy valmis putkiasennus. Eli tämän näköinen keittiö tässä vielä ilman pesukonetta, mutta tässä kuvassa puolestaan pesukoneen kanssa. Valmis yksilö. Näin. Tämmönen oli meikäläisen keittiöremontti. Toivotaan, että tästä nyt jollekin tulee sitten jotain vinkkiä tuleviin remontteihin. Ei muuta kuin kiitoksia katsomisesta.